as bien fait de m'appeler. C'est super ici. Garçon, deux boissons fraîches, s'il vous plaît. T'obtiens toujours ce que tu veux? C'est génial. It's cool to be clear. Seven up. Aja nyt Toyotan kesätorille ja koe ajaa Toyota. Saat kasetin kesähittejä Kirkkaa, Sabrinaa, Topi Sorsakoskea. Kaikki kuumat hitit samalla kasetilla. Kesätorilla on tarjouksia. Tarjoilla. Koe ajo kilpailu. Palkintona kahden hengen matka Kanarialle. Perheen lapset saavat ilmaiseksi jojon. Toyota-liikkeissä tapahtuu koko kesä. Tule ja ota tutut mukaan. Toyota! Gram. Äiti. Kultaseni, tämä on Gram-pakastin taikaa. Gram-pakastimessa säilyvät kaikki kesän herkut, isommatkin ja vitamiinit. Pikapakastava teho Gram. Tekniset liikkeistä kautta maa. Tilanteita, jotka eivät toistu. Uusi Aquacolor tallentaa parhaat hetket värikkäiksi muistoiksi. Kuviksi, joiden värit ovat täyteläiset ja puhtaat. Aquacolor Maxi. Filmi, jolla on varmuuskerroin 5. Särkänniemeen kannattaa tulla kauempaakin. Särkänniemeen, Särkänniemeen! Lista, lista, mökkilista S-Marketista. Abba, abba. Trip, trip, trip. Valio, trio, trio, trio. Ihan puhdas sauna. Ihan puhdas sauna. 250 merkkituotetta pitävästi edullista. S-Marketista. Nyt on Samara Lada-liikkeissä mahtava tuplapotti. Osta Lada henkilöauto ja saat 3000 markan ostoedun. Tai viisiovinen Samara 1300 ja saat 3000 varusteet kaupan päälle. Terve menoa!